Moi, mä oon Olivia. Tervetuloa meidän lemmikkikorneriin. Meillä löytyy aurinkosuoja lemmikeille sekä tassuille tassusuoja, suojaa kuumalta asfaltilta, jos on myös kuivat tassut, niin erittäin hyvä käyttää siihen. Niin, sitten löytyy myös spray-muotona. No, jäätelö virkistää kuumina kesäpäivinä. Hyvä herkku silloin tällöin. Kissoille ja koirille kuivattuu kalaa. Herkku, kesäsnäkki. Ja tässä on koirien kannettava juomapullo. Punkkipantoja. Myös löytyy tippoina. Suojaa ötököiltä ja kesällä, kun niitä on nyt ihan hirveästi, niin ihan hyvä pitää varmuuden vuoksi. Tää on tällainen flexi. Sama systeemi, mutta tässä on myös turvavyö kiinnitettynä. Ja myös tämän saa auki ja kiinni, jos haluaa vaikka olla kahvilla ulkona ja haluaa kiinnittää koira vaikka kahvipöydän penkkiin tai mihin. Ja toimii tavallisena flexinä, mutta siinä on myös tässä tämä turvavyö. Ja tervetuloa ostoksille!